Ariel, voinko auttaa? Oi, jos saisin isäni ymmärtämään. En näe maailmaa kuin hän. Kuinka joku, joka tekee näitä koristeitakin, on paha. Katsopas nyt, mikä tää on. Kaunis on se vaan niin tuntematon. Minulla kaikki jo on, se mitä mä kaipaankin. Ihailla voin aarteita mun, kätköni kaikki oi säilyä suo. Kaiken kun näet sanotkin, voi, siis sai kaiken hän. Sain myös kaikkea romua kyllin, mitä kaikella tehdä mä voin. Katso nyt näitäkin, niitä on tusina. Mutta siis tahdonkin enemmän. Mä tahdon niin mennä sinne taas. Tahdon mä niin mennä mukaan tanssiin. Tanssia näillä noin. Mitä ne ovat? Ai, jalat. Evillä ethän sä tanssia voi. Jalathan vaaditaan käyntiin tanssiin. Kävelemään pitkin. Mikä se taas on? Tietä kanssani ain kulkevat vain. Minne he aina noin rinnakkain. Vapana niin, oi unelmiin. Haasen mä jään. Mitä ei vois luovuttaa pois, jos pääsen sinne. Ollapa näin, vain selälläin hiekassa maan. Nauttia vaan, siellä mä saan. Eivät he moiti tyttäriään. Valmistumme, taistelumme, näin alkamaan. Vain ihmiset voi, jotka kirjat loi, neuvoa meitä, me saamme tietää. Miksi tuli niin polttaakin, miksi on noin. Sitten mä myös niin tahtoisin tutkia kaikki rannat tuolla. Jospa vain vois, lähtisin pois. Näin unelmoin.